Moi! Me ollaan Tomi ja Daniela Turun Norkkauppakamarista. Meillä on kirjaprojekti, johon me halutaan sut mukaan. Meidän kirjassa kerrotaan turkulaisia yrittäjyystarinoita. Kerrotaan siitä, kuinka täällä kasvatetaan bisneksiä ja kuinka niitä viedään kansainväliseen markkinaan. Tämä kirja tarvitaan siksi, että Suomi tarvitsee lisää yrityksiä. Ne, jotka miettivät oman yrityksen perustamista, tarvitsevat puolestaan esikuvia ja inspiraatiota. Sellaisen fiiliksen, että mäkin pystyn tähän. Esikuvat voi joskus olla vähän piilossa. Parhaita tarinoita voi olla vaikea löytää. Meidän 15 tarinasta jokainen varmasti löytää vähintään yhden tarinan, johon samaistua. Meidän kokemuksen mukaan moni haaveilee oman yrityksen perustamisesta ja pyörittämisestä. Monella jää kuitenkin haave toteuttamatta ja varsinkin se viimeinen ratkaiseva askel ottamatta. Syynä saattaa olla rohkaisun, kannustuksen tai esimerkkien puute. Meidän kirjan tarkoituksena on rohkaista ja potkaista. Me kerrotaan henkilöistä yritysten takana. Me kerrotaan tarinoita siitä, kuinka yrittäjyyteen ollaan aikanaan heittäydytty, kuinka bisnestä ollaan kasvatettu ja kuinka se ollaan viety kansainväliseksi. Tarinoiden pituus on noin 10 sivua. Se on fyysinen kirja, se on sähköinen kirja ja sen nimi on Pop Out Turku. Meidän hanke on hyvässä vedossa. Suurin osa haastatteluista on jo tehty. Projektia pyöritetään pääosin talkoovoimin, mutta sisällöntuotannossa käytetään apuna ammattilaisia. Suurimmat kustannukset syntyvät tarinoiden kirjoittamisesta, taittamisesta ja fyysisen kirjan painamisesta. Siksi me tarvitaan rahoitusta. Me halutaan kaikki mukaan tähän meidän yhteiseen mahtavaan projektiin. Tätä tehdään turkulaisilta turkulaisille. Tsekkaa sulle tai sun yritykselle sopiva paketti ja tervetuloa mukaan Pop Out Turkuun. Kiitos.